Otin muutaman kaljan ja otin puhelimen ja soitin Soinille ja sanoin hänelle näin, että älä milloinkaan tule minun eteeni. Ja tiedät varmaan, mitä sillä tarkoitan. Tuli mieleeni niin tuo Tohlopin TV-studiolla Tampereella, niin jäin odottaa Soinia sinne pääoven eteen, koska se tulee. Sitä en nyt tässä julkisesti kerro, mitä olisi tapahtunut, jos hän olisi tullut, niin